Täällä rupea vittu huutaa. Joo, ei tarvi istua alas vaan. Kohta! Ihan vittu kunnolla! Meepä sanomaan heidän jotakin sinne. Mä saatana! Suotun kohta! Ihan vittu kunnolla! Mä saatana palottelen sut kohta! Niin varmaan teet juuri. Mikä on ongelma? Mikä Hempulla on ongelma? Mä yritän iskeä kolmas vuotta. Vitut on iskenyt. Jos joku täältä asunnosta lähtee, niin se on sumppi! Ensimmäisenä! Niin mä lähenkin. Lähde vittuun jo! Niin mä lähenkin. Mä en halua, että se on täällä enää! Se on ollut täällä liian kauan! Voi, että harmi. Hei. Mitä? Vai vittu! Kysy minultakin mielipide. Kysy vittu minulta. Mitä se... Ei vittu mä jaksa. Mikä sille tuli vittu oikein? Mikä sille tuli? Mä yritän iskeä kolmas vuotta. Mä oon istunut sun vieressä, niin mä oon yrittänyt iskeä sua. Sä istut vaan mun vieressä. Mä tulin tähän tällä istun sun kanssa tähän. Katso leveän alla. Niin, tänne on. Ei kukaan koskenut minua. Katsottiin leveä ja poristi sinne. Niin voi vittu, tuovettaa vittu hirveät hernet naamaa vittu. Miten se on tommonen? Panu vittu täältä. Niin ja Hempu ite sanoi, että joo, että minä en halua olla sinun kanssa ennen. No niin sitten se... Nyt se liian tulee. Tuntuu oikeesti. Tää kauhean ärsyttää. Käykää sanomassa, että vittu ei hajoteta ikkunaa. Kuinka? Käy sä sanomassa lopeta. Käy sanomassa. Käy sanoa. Sitä...